Morjens! Ostin juuri tähän Kalforsen Destination Switchiin 11,9 jalkainen 89 vapa, niin loopin Marauder Sinkki 7 siiman luokka 10. Testaa vähän, miten tämä siima toimii tässä vavassa. Siima lentää kyllä kuin raketti. Mulla on tässä jonkun verran mukana jo pohjasiimaakin. Ja menee kyllä todella helposti kaikki ja ylikin. On kyllä todella helppoa heittää pitkiä heittoja. Tämä napsahtaa koko aika niin pahasti näpeille tuo siima, että tämä kelalle, että se jopa kimppuu takaisin päin. We'll be right back.
動かないで。このピストルは今あなたの心臓を狙っている。On kyllä todella mukava paketti tää Kyle Forse Destination Switch Vapa ja sitten toi Loopin Marauder Seamus on todella kevyttä ja helppoa heittää. Ja niin kuin huomaatte, niin joka heitto menee backingille, joka ikinen. Ja mulla on nytkin semmoinen 3 metriä pohjasiima tässä. Se haitta siinä on, että kun ei ole siimassa riittävästi pituutta jo tuottaa tätä pohjasiimaa käyttöön, niin tulee helposti sotkuja. Se etu näillä switch-vavoilla kalastaessa on, että kun heittopituudet on helposti aika pitkiä, niin pystyy kalastamaan myös arempia kaloja. Ei tarvi veneellä tai kahlata mennä ihan siihen lähelle ja vierelle, jolloin se kala pelästyy. Yksi toivomus mulla on Loopin väki. Tehkää seuraavaksi tätä samaa siimaa pidemmällä juoksusiimalla. Se loppuu kesken.